Sepon kaluste on 1961 perustettu perheyritys. Seppo Noronen isäni on tämän perustanut ja minä olen tässä nyt jatkajana, nykyisin toimitusjohtajana Ismo Noronen. Ja toimimme täällä hyvin kauniissa Rautalampin ympäristössä. Meidän tuotteemme on korkealaatuista kotimaista designia. Valmistamme tuotteet erittäin korkeatasoisista raaka-aineista ja tuotteemme kantaakin avainlipputunnusta. Ja me teemme mittatilaustuotteet normaali tuotteen hinnalla. Meidän uutena innovaationa on myöskin tuoda asiakkaille allergiaturvallinen tuote, eli meidän tuotteemme on rakennettu sellaisista raaka-aineista, jossa ei ole allergisoivia aineita. Sepon kalusteen henkilökunta on hyvin motivoitunutta, innostunutta ja hyvin minusta hauskaa porukkaa. Eli tänne porukkaan kyllä sulautuu aivan hyvin. Hei, hae meidät töihin. Saat mahdollisuuden pitkäaikaiseen työpaikkaan ja saat erittäin hyvät työkaverit ympärillesi.